Perustuslakivaliokunta. Uniikki instituutio. Perustuslaillisten kysymysten käsittelystä vastaa Suomessa ensisijaisesti perustuslakivaliokunta. Se varmistaa, että lakiehdotukset ovat perustuslain ja kansainvälisten ihmisoikeusvelvoitteiden mukaisia. Monissa muissa maissa lakien perustuslain mukaisuutta valvovat ensisijaisesti tuomioistuimet. Valiokunnan jäsenistö koostuu kansanedustajista. Heillä on valta tehdä tulkintoja perustuslaista. Tukena on oikeudellisia asiantuntijoita, jotka antavat arvionsa lakiehdotuksen perustuslain mukaisuudesta. Valiokuntaneuvokset puolestaan tekevät esitykset kuultavista asiantuntijoista sekä kirjoittavat lausuntoluonnokset. Perustuslakivaliokunnan yhteiskunnalle tuoma etu on, että demokratia toteutuu. Sekä yksilöt että koko yhteiskunta hyötyvät lakien huolellisesta valmistelusta, jossa lait tulevat voimaan vasta, kun niiden perustuslainmukaisuus on tarkistettu. Luottamukseen perustuvassa järjestelmässämme on kuitenkin heikkouksia. Puoluepolitiikan jättäminen valiokuntatyön ulkopuolelle voi olla jäsenille haastavaa. Järjestelmässä on lisäksi paljon näkymätöntä ja epäsuoraa vallankäyttöä, sillä vaikka jäsenet tekevät muodolliset päätökset, on valiokuntaneuvoksilla ja asiantuntijoilla tosiasiassa merkittävää perustuslain tulkintavaltaa. Perustuslakivaliokunta on uniikki instituutio, joka vaatii toimijakseen luottamusta ja arvostusta. Siellä tehdään arvokasta ja monilta osin näkymätöntä työtä, jossa puoluetunnukset väistyvät oikeudelliseen harkintaan nojaavan päätöksenteon tieltä. Lakiuudistuksia koskevassa yhteiskunnallisessa keskustelussa meidän kaikkien onkin hyvä muistaa, että perustuslakivaliokunnan arvostus on myös demokratian arvostamista.